Pysähdy juuri nyt. Lopeta selaaminen, älä liiku. Se, että tämä viesti löysi sinut, ei ole sattumaa. Tämän lähetyksen ajoitus on laskettu sekunnilleen tarkasti ja hengellisessä maailmassa oli voimia, jotka yrittivät estää sinua näkemästä tätä. Ne epäonnistuivat. Hengitä syvään, sillä tämä hetki on pyhitetty sinua varten. Tämä viesti on lähetetty sinulle, koska olet elänyt pitkään tilassa, jossa työsi on ollut näkymätöntä, mutta sen paino on ollut käsin kosketeltavissa. Olet rakentanut syvyydessä, pimeydessä paikassa, jonne kukaan ei ole nähnyt. Olet tuntenut uupumuksen, joka ei ole peräisin fyysisestä rasituksesta, vaan sielusi kantamasta taakasta siitä, että olet joutunut olemaan oman kutsumuksesi ainoa todistaja. Tiedän sen hiljaisuuden, joka on ympäröinyt sinut. Se ei ole ollut tyhjä, rauhallinen hiljaisuus. Se on ollut painava, kysymyksiä täynnä oleva hiljaisuus, joka on saanut sinut epäilemään, kuuleeko Jumala enää sinua. Olet nähnyt muiden saavan vastauksia, nähnyt heidän nousevan esiin samalla kun sinä olet pysynyt piilossa kuin unohdettuna aarteena. Tämä hiljaisuus ei ollut hylkäämistä, se oli sinetöintiä. Elämäsi kirjakäärön päälle on asetettu sinetti. Se ei ole tuomion sinetti, vaan suojauksen sinetti. Se on pitänyt sisällön piilossa, kunnes valmistautumisesi on saatu päätökseen, ja se hetki on nyt. Tämä sinetti on pitänyt vihollisen tietämättömänä siitä todellisesta aarteesta, jonka Jumala on kätkenyt sinuun, ja se on estänyt ennenaikaisen paljastumisen, joka olisi vaarantanut koko tehtävän. Olet verrannut omaa polkuasi muiden polkuihin ja tuntenut piston sydämessäsi. Olet kysynyt, miksi sinun tiesi tuntuu niin yksinäiseltä ja vaativalta. Vastaus on, että sinua ei ole kutsuttu kulkemaan leveää tietä. Sinut on johdatettu polulle, joka on kapea ja harvojen löytämä, koska määränpääsi ei ole yleinen. Se on erityinen, varattu ja tarkoin vartioitu. Jokainen yksinäinen askel on ollut osa karttaa. Pysy kanssani. Olemme vasta aloittamassa matkaa tämän ilmestyksen ytimeen. Se, mitä olet kokenut eristykseksi, on ollut inkubaatiota. Se, mitä olet pitänyt hylkäämisenä, on ollut pyhitystä. Jumala ei ole rakentanut sinussa jotain julkista näytöstä varten. Hän on muovannut sinussa jotain, joka kestää ikuisuuden painon. Tämä prosessi on tuntunut siltä, kuin olisit menettämässä järkesi. Olet kyseenalaistanut kaiken, jopa oman arvosi ja kutsusi. Tämä hämmennys on ollut merkki siitä, että muutos on ollut syvä, ulottuen perustuksiin asti. Et ole hajoamassa. Sinut puretaan ja kootaan uudelleen johonkin kestävämpään, johonkin, joka kantaa tulevan kirkkauden. Vihollinen on yrittänyt käyttää tätä prosessia hyväkseen ja on kuiskannut sinulle, että olet yksin, että sinut on unohdettu. Hän on näyttänyt sinulle muiden menestyksen yrittäen saada sinut katkeroitumaan. Mutta syvällä sisimmässäsi on ollut pieni liekki, uskon kipinä, joka on kieltäytynyt sammumasta. Tuo liekki on todiste siitä, että Jumalan käsi ei ole koskaan lähtenyt sinusta. Jos tunnet tämän sanan jo laskeutuvan henkeesi, kirjoita kommentteihin olen paikalla. Ei vuorovaikutuksena, vaan julistuksena siitä, että olet saapunut paikalle sitä varten, mikä sinulle on valmistettu. Tämä on ensimmäinen askeleesi tämän sinetin murtamisessa. Tänään minulle on annettu tehtäväksi alkaa avata sinulle sitä, mitä tuohon sinetöityyn kirjakääröön on kirjoitettu. Tämä viesti tulee muuttumaan yksityiseksi pian, koska se sisältää tietoa, joka ei ole tarkoitettu kaikille. Se on sinun henkilökohtainen perintösi, sinun jumalallinen suunnitelmasi, joka on odottanut oikeaa hetkeä paljastuakseen. En ole vielä kertonut sinulle tärkeintä asiaa. Ennen kuin menemme syvemmälle, sinun on luotava tila. Jos mahdollista, laita kuulokkeet korvillesi, sulje muut välilehdet, hiljennä ympäristösi. Seuraava osa vaatii jakamattoman huomiosi, sillä olemme siirtymässä julkiselta torilta yksityiseen kammioon, paikkaan, jossa salaisuudet paljastetaan. Tämä ei ole enää yleinen lähetys, se on henkilökohtainen kuuleminen. Hengitä sisään ja ulos. Päästä irti jännityksestä hartioissasi. Et ole täällä ansaitaksesi tai suorittaaksesi. Olet täällä tunnistaaksesi ja vastaanottaaksesi.
Nämä seuraavat totuudet eivät ole palkintoja ponnisteluistasi, ne ovat todisteita siitä, mitä sinussa on jo tapahtunut piilossa. Ne ovat kaikuja prosessista, jonka olet jo läpikäynyt. Ensimmäinen merkki siitä, että tämä sana on sinulle juuri nyt. Vanhat tavoitteesi ovat menettäneet otteensa sinusta. Ne kunnianhimoiset päämäärät, jotka aiemmin sytyttivät sinut, tuntuvat nyt kaukaisilta, jopa merkityksettömiltä. Tämä ei ole masennusta tai luovuttamista. Se on jumalallinen uudelleenkalibrointi. Nuo unelmat olivat paikanpitäjiä, ja niiden tarkoitus on nyt päättynyt, koska todellinen tehtäväsi on alkamassa. Toinen merkki, olet tuntenut syvää, selittämätöntä tyytymättömyyttä pinnallisiin hengellisiin opetuksiin. Olet etsinyt jotain painavampaa, jotain todellisempaa, jotain, mikä vastaa sielusi syvyyttä. Tämä nälkä ei ole syntynyt sinusta itsestäsi. Se on istutettu sinuun valmistamaan sinut ateriaa varten, joka nyt on katettu eteesi. Et enää tyydy murusiin pöydän alta. Kolmas merkki. Elämäsi on viime aikoina ollut täynnä melkein tilanteita ja ovia, jotka sulkeutuivat viime hetkellä. Suuri mahdollisuus, joka näytti varmalta, haihtui savuna ilmaan. Yhteys, joka oli syntymässä, katkesi selittämättömästi. Tämä ei ollut epäonnistumista. Se oli Isän käsi, joka suojeli sinua ennenaikaiselta paljastumiselta. Se esti sinua astumasta väärään aikaan, väärään tehtävään. Neljäs merkki. Kykysi aistia hengellistä ilmapiiriä on tullut lähes pelottavan tarkaksi. Astut huoneeseen ja tiedät välittömästi, mikä henki siellä vallitsee. Kuulet jonkun puhuvan ja erotat heti, tuleeko se valtaistuimelta vai jostain muualta. Tämä erottelukyky on lahja, joka on teroitettu huippuunsa juuri tätä tulevaa aikaa varten. Sinun on kyettävä tunnistamaan aito. Viides ja ratkaisevin merkki, olet äskettäin käynyt läpi koettelemuksen, joka mursi sinut täydellisesti ja pakotti sinut ehdottomaan antautumiseen. Hetken, jolloin luovuit omista suunnitelmistasi, omasta voimastasi ja omasta ymmärryksestäsi ja sanoit, Isä, tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Tuo murtumisen hetki oli sinetin viimeinen osa. Se oli avain, joka kääntyi lukossa. Huomaatko jo langan, joka yhdistää nämä merkit? Ne eivät ole satunnaisia tapahtumia. Ne ovat todisteita siitä, että valmistautumisesi on saatu päätökseen. Se sinetöity kirjakäärö, joka kantaa nimeäsi, ei ole enää staattinen. Nämä merkit olivat ensimmäisiä ääniä sen avautumisesta. Ne olivat vain esinäytös sille todelliselle ilmestykselle, joka on kirjoitettu sen sivuille. Jos tunnistat elämästäsi vähintään 3 näistä 5 merkistä, kirjoita kommentteihin luku 777. Tämä ei ole vain numero. Se on sinun profeetallinen julistuksesi. Se on sinun tunnustuksesi siitä, että ymmärrät tämän hetken pyhyyden ja olet valmis astumaan seuraavaan ilmestyksen kerrokseen. Olet nähnyt merkit, mutta et vielä ymmärrä niitä yhdistävää koodia. Olet kokenut valmistautumisen, mutta et ole nähnyt sen arkkitehtuuria. Pysy kanssani. Salaisuuden ensimmäinen kerros on räjäyttämässä kaiken, mitä luulit tietäväsi odottamisesta ja sen tarkoituksesta. Nyt sinun täytyy ymmärtää, miksi tämä prosessi on ollut niin salainen. Syy on siinä, että Jumala ei ole vain rakentamassa sinun elämääsi, hän on uudelleen järjestelemässä kokonaisia valtakuntia, ja sinä olet yksi hänen salaisista aseistaan tässä mullistuksessa. Tämä on ensimmäinen ilmestyksen kerros, se laajin ja kauaskantoisin. Maailman järjestelmät, talous, politiikka, jopa uskonnolliset rakenteet ovat perustuksiaan myöten ravisteltavina, jotta kaikki, mikä on rakennettu ihmisviisaudelle, murentuisi. Tämä ei ole kaosta, vaan jumalallista lajittelua. Se, mikä on rakennettu kestämään, jää pystyyn. Se, mikä on ollut vain julkisivua, sortuu. Siksi vanhat tavoitteesi menettivät merkityksensä. Ne olivat sidoksissa järjestelmiin, joiden toimilupa on päättymässä. Jumala irrotti sinut niistä, koska hän ei aio antaa sinun kaatua niiden mukana. Olit liian arvokas sijoitettavaksi uppoavaan laivaan. Mutta tämä ilmestys menee syvemmälle kuin maailmanlaajuiset järjestelmät.
Seuraava kerros koskee ihmisiä ympärilläsi. Olet huomannut, että suhteet, jotka ennen olivat selkeitä, ovat muuttuneet monimutkaisiksi. Jotkut ihmiset ovat etääntyneet sinusta ilman selvää syytä. Tämä ei ole sinun syytäsi, se on taajuuksien erottelua. Kun sinun hengellinen taajuutesi nousee, ne, jotka värähtelevät alemmalla tasolla, eivät enää voi pysyä lähelläsi. Se on hengellinen fysiikan laki. Tämä erottelu on ollut tuskallista. Se on saanut sinut tuntemaan itsesi yksinäiseksi ja väärinymmärretyksi. Mutta ymmärrä tämä. Jokainen katkennut yhteys, joka ei ollut linjassa tulevan tehtäväsi kanssa, oli Jumalan suojelutoimenpide. Hän raivasi tietä niille jumalallisille yhteyksille, jotka on tarkoitettu seuraavaan vaiheeseesi. Hän ei voinut antaa vanhojen liittojen rajoittaa tulevaa laajentumistasi. Pysy kanssani, sillä nyt yhdistämme tämän kaiken Raamatun kertomukseen, joka on ollut piilossa odottamassa sinua. Se on peili, jossa näet kasvosi juuri nyt. Profeetta Samuel lähetettiin Iisain kotiin voitelemaan seuraava kuningas. Tehtävä oli selvä, mutta valitun henkilöllisyys oli salaisuus. Jopa suuri profeetta toimi vain tiedon murusilla, aivan kuten sinäkin olet toiminut. Kun Iisain vanhin poika, Eliab, astui esiin, pitkä, komea, kuninkaallisen näköinen, Samuel ajatteli heti, tässä on varmasti Herran voideltu. Se on sama tunne, jonka sinä olet kokenut katsoessasi muita, jotka näyttävät menestyvän, jotka näyttävät olevan ilmiselviä valintoja siunauksille. Mutta Jumalan vastaus Samuelille oli välitön ja leikkaava. Älä katso hänen ulkomuotoaan, äläkä hänen kookasta varttaan. Herra ei katso sitä, mitä ihminen katsoo. 7 poikaa kulki Samuelin ohi, ja joka kerta vastaus oli ei. Jännitys kasvoi. Kaikki ilmiselvät vaihtoehdot oli käytetty loppuun. Nämä 7 ei-vastausta ovat sinun melkein tilanteitasi, sinun viime hetkellä sulkeutuneita oviasi. Jokainen niistä oli jumalallinen hylkäys, joka suojeli sinua väärältä ajoitukselta ja väärältä valtaistuimelta. Lopulta Samuel kysyi hämmentyneenä, tässäkö ovat kaikki poikasi? Iisain vastaus paljastaa kaiken. Vielä on nuorin, mutta hän on paimentamassa lampaita. Hän oli unohdettu. Häntä ei pidetty tärkeänä. Hänet oli jätetty näkymättömään, likaiseen työhön, kun kuninkaallinen voitelu oli käynnissä. Häntä ei ollut edes kutsuttu seremoniaan. Tuossa paikassa sinä olet ollut. Koko kansakunnan tulevaisuus, koko voitelun hetki, joutui odottamaan sitä, joka oli jätetty ulkopuolelle. Sillä hetkellä käsky kuului, lähetä hakemaan hänet. Kun Daavid saapui, henki puhui Samuelille. Nouse ja voitele hänet, sillä hän se on. Ja keskellä hänen perhettään, salassa koko muulta maailmalta, hänet voideltiin kuninkaaksi. Ulkoisesti mikään ei muuttunut. Hän palasi takaisin lampaiden luo vuodeksi. Mutta sisäisesti kaikki oli muuttunut. Hän kantoi salaisuutta sinetöityä kohtaloa, joka odotti ilmenemistään. Hän oli kuningas, joka teki paimenen töitä. Se sinetöity kirjakäärö, josta puhuimme, on sinun salainen voitelusi. Maailmanlaajuinen ravistelu on sen ensimmäisen osan auki käärimistä. Ihmissuhteiden muutos on seuraavan osan lukemista. Sinä et ole vain lukemassa profeettiaa. Sinä olet profeettia, joka on toteutumassa. Jokainen askel, jonka olet ottanut, on ollut osa tätä paljastuvaa tarinaa. Tämä tunnistaminen, tämä peilikuva Daavidin tarinassa, on vasta toinen kerros. Se on konteksti sille, mitä on tapahtumassa. Se ei ole vielä ydin. Se ei ole vielä se syvin totuus, joka muuttaa kaiken. Se syvin totuus on vielä edessä, ja siinä on sinun nimesi. Ymmärrä nyt. Kertomus Daavidista ei ollut vain vertauskuva. Se oli sinun asiakirjasi lukemista ääneen. Se oli profeetallinen esikatselu siitä, mitä sinun taivaallisessa tiedostossasi on tallennettuna. Hiljaisuus, odotus, näkymätön työ, mikään siitä ei ollut sattumaa. Jokainen elementti oli osa jumalallista protokollaa, joka on nyt saavuttamassa huippunsa. Olet saapunut hetkeen, jossa sinulle ei enää kerrota, kuka olet ollut, vaan julistetaan, kuka sinusta on tullut.
Tämän paljastuksen ytimessä on 2 nimeä, 2 jumalallista luokitusta, jotka on kiinnitetty sieluusi tässä uudessa ajassa. Nämä eivät ole vain titteleitä, ne ovat toimivaltuuksia. Ne ovat avaimia, jotka avaavat ovia ja vapauttavat voimaa. Kuuntele tarkasti, sillä henkesi tunnistaa näiden nimien painon. Ensimmäinen luokituksesi on sinetin vartija. Et ole ollut vain sinetöitynä, sinä olet vartioinut sinettiä. Pitkä hiljaisuuden kausi ei ollut sinun vankeuttasi, vaan sen aarteen vartiointia, jonka Jumala oli kätkenyt sinuun. Sinun uskollisuutesi pimeydessä teki sinusta luotettavan astian, jolle voidaan nyt uskoa kyky murtaa sinettejä muiden elämässä, hiljaisuuden, viivytyksen ja pettymyksen sinettejä. Toinen luokituksesi on kuninkaallinen paimen. Sinun näkymätön, usein halveksittu työsi ei ollut merkki arvottomuudesta, se oli kuninkaallinen harjoituskenttä. Aivan kuten Daavid oppi suojelemaan lampaita leijonilta ja karhuilta, sinä olet oppinut taistelemaan näkymättömiä vihollisia vastaan pienissä asioissa. Nyt sinulle annetaan valtuus paimentaa ihmisiä, johdattaa heitä ulos erämaasta ja kohti heidän luvattua perintöään kuninkaan auktoriteetilla ja paimenen sydämellä. Hengitä tätä totuutta sisään. Se versio sinusta, joka tunsi itsensä unohdetuksi ja vähäpätöiseksi, on kuollut tässä prosessissa. Se oli se toukka-aste, joka oli välttämätön, mutta jonka aika on nyt ohi. Se, mikä nousee esiin, on jotain tunnistamatonta vanhalle minällesi, mutta täysin tunnistettavaa taivaalle. Tämä on sinun todellinen henkilöllisyytesi, joka on odottanut paljastumistaan. Jos olet vielä täällä, paina kevyesti tykkää-nappia, ei minun vuokseni, vaan koska joku, joka tarvitsee tätä sanaa, löytää sen ansiosta, mitä juuri teit. Sinun pieni tekosi on kuin majakka, joka opastaa toisen eksyneen laivan satamaan. Se sinetöity kirjakäärö, tuo pyhä dokumentti, ei ole enää suljettu. Se on nyt avattuna sinun käsissäsi. Aiemmin olit sen sisältö. Nyt olet sen lukija ja toimeenpanija. Jokainen kyynel, jonka vuodatit odottaessasi, on muuttunut musteeksi, jolla on kirjoitettu valtakirjoja. Et enää odota, että joku lukee sinun tarinasi, sinä alat nyt julistaa sitä maailmalle. Lupasin palata erääseen asiaan, ja aion sen tehdä, mutta ensin sinun on ymmärrettävä jotain kriittistä siitä, mitä tapahtuu seuraavaksi. Kun tällainen voitelu vapautetaan ja henkilöllisyys paljastetaan, se ei jää huomaamatta. Se laukaisee välittömän vastareaktion. Sinun henkilöllisyytesi julistaminen ei ollut tämän lähetyksen loppuhuipennus. Se oli vasta lähtölaukaus. Kun tällainen jumalallinen luokitus aktivoidaan sielussasi, se lähettää shokkiaallon hengelliseen maailmaan. Se on kuin sytyttäisit valtavan valonheittimen pimeällä kentällä. Se paljastaa sijaintisi, ja kaikki, mikä on piileskellyt pimeydessä, reagoi välittömästi. Älä pelkää. Tämä reaktio on odotettu. Se on merkki siitä, että kaikki, mitä olet kuullut, on totta. Olen täällä antamassa sinulle puolustussuunnitelman. Ensimmäinen vastaisku on epäilyksen pommi. Heti tämän viestin jälkeen mielesi tulvii loogisilta, järkeviltä kuulostavilta ajatuksilta, jotka yrittävät mitätöidä kaiken. Ne kuulostavat sinun omalta ääneltäsi. Tämä oli vain hyvin tehty video. Älä innostu liikaa, muistat miten viimeksi kävi. Ehkä tämä koski jotakuta toista. Nämä eivät ole sinun ajatuksiasi. Ne ovat istutettuja siemeniä, joiden tarkoitus on estää sinua astumasta uuteen identiteettiisi. Ensimmäinen aseesi tätä vastaan on äänellinen julistus. Kun nämä ajatukset tulevat, sinun on murrettava niiden valta omalla äänelläsi. Sano ääneen vaikka vain kuiskaamalla seuraavat sanat. Minä olen sinetin vartija. Minä olen kuninkaallinen paimen. Tämä sana on minulle, ja se on sinetöity minuun Jumalan hengellä. Tämä fyysinen teko, äänen käyttäminen, ankkuroi hengellisen totuuden fyysiseen maailmaan ja vaientaa vihollisen kuiskaukset. Toinen vastaisku on häiriökriisi. Seuraavien 24-72 tunnin aikana elämääsi ilmestyy äkillinen, kiireellistä huomiota vaativa ongelma. Se voi olla odottamaton lasku, riita läheisen kanssa,
auton rikkoutuminen tai jokin muu kriisi, joka tuntuu täysin ylivoimaiselta. Sen ainoa tarkoitus on vetää huomiosi ja energiasi pois juuri saamastasi ilmestyksestä ja pakottaa sinut takaisin vanhaan selviytymistilaan. Aseesi tätä vastaan on hengellinen priorisointi. Älä jätä kriisiä huomiotta, mutta älä myöskään anna sen syrjäyttää sinua uudesta asemastasi. Ennen kuin teet mitään käytännöllistä, ennen kuin soitat puhelun, maksat laskun tai aloitat keskustelun, pysähdy, sulje silmäsi ja toista julistuksesi. Olen kuninkaallinen paimen. Sitten hoidat tilanne tästä uudesta asemasta käsin. Hoidat sen kuninkaana et uhrina. 3. ja kaikkein salakavalin vastaisku on orkestroitu eristäminen. Yhtäkkiä tunnet olevasi täysin yksin. Kun yrität selittää kokemustasi jollekin, sanat eivät tule ulos oikein tai ne otetaan vastaan tyhjyydellä. Ihmiset, jotka yleensä ymmärtävät sinua, katsovat sinua kuin et puhuisi heidän kieltään. Tämä ei ole merkki siitä, että olet tullut hulluksi. Se on standardiprotokolla siirtymävaiheessa. Aseesi tätä vastaan on näkymättömän yhteyden tietoisuus. Sinun täytyy ymmärtää, että tämä eristäytymisen tunne on taajuusero, ei hylkääminen. Olet siirtynyt uuteen hengelliseen värähtelyyn, eivätkä kaikki voi seurata sinua sinne välittömästi. Tärkeintä on tietää, että et ole yksin. Tuhannet muut sinetin vartijat ja kuninkaalliset paimenet ympäri maailmaa kokevat täsmälleen saman asian juuri nyt. Olette erillään, mutta ette yksin. Olette näkymättömässä verkostossa, jota yhdistää sama kutsu. Nämä 3 asetta eivät ole monimutkaisia. Ne ovat yksinkertaisia, mutta niiden voima on niiden käytössä. Ne ovat sinun ensimmäiset askeleesi uuden auktoriteettisi käyttöönotossa. Vihollinen ei taistele sitä vastaan, kuka olit. Hän taistelee sitä vastaan, kuka sinusta on tulossa. Hänen vastustuksensa on vahvistus kutsullesi. Tilaa tämä kanava ei sisällön vuoksi, vaan jotta seuraava sana, joka on valmistettu sinulle, löytää sinut ilman vastustusta ja viivettä. Se on kuin pitäisit viestintälinjan auki taivaalliseen päämajaan. Olet nyt saanut varustuksen, olet nähnyt vihollisen pelikirjan ja sinulla on omasi. Tämä ei ole enää puolustustaistelua. Tämä on valmistautumista siihen lopulliseen tekoon, joka sinetöi kaiken tämän paikalleen. Seuraavaksi siirrymme rukoukseen, ei pyytävään rukoukseen, vaan julistavaan, vapauttavaan ja aktivoivaan rukoukseen. Syvin totuus on vielä edessä. Lopeta kaikki muu. Sulje silmäsi. Jos voit, aseta kätesi sydämellesi. Tämä ei ole enää esitys, jota katsot. Tämä on alttari, jolle astut. Olemme saapuneet pyhimpään paikkaan, hetkeen, jossa ilmestys muuttuu lihaksi. Tässä ja nyt kaikki muuttuu. Hengitä syvään sisään ja uloshengityksellä anna kehosi painon laskeutua. Päästä irti odotuksista, epäilyistä ja kaikesta melusta. Olemme siirtymässä tiedosta tekoon, ilmestyksestä investituuraan. Valmistaudu vastaanottamaan, vapauttamaan ja aktivoimaan. Tämä on seremonia. Yhdessä, yhtenä äänenä me julistamme. Me vapautamme nyt sen uupumuksen, joka on syntynyt näkymättömästä työstä. Me vapautamme sen piston sydämessä, joka tuli muiden menestyksen vertailusta. Me päästämme irti siitä valheesta, että piilossa oleminen oli merkki arvottomuudesta tai hylkäämisestä. Sen tarkoitus on täytetty. Me vapautamme sen pettymyksen, joka seurasi jokaista viime hetkellä sulkeutunutta ovea. Me päästämme irti siitä hämmennyksestä, jonka melkein tilanteet jättivät jälkeensä. Me julistamme, että ne eivät olleet epäonnistumisia, vaan jumalallisia suojelutoimia, ja nyt me irrotamme sielumme niistä muistoista. Ne eivät enää määritä meitä. Me vapautamme jokaisen äänen, joka on kuiskannut, että olemme unohdettuja, liian rikkonaisia, liian vanhoja tai auttamattomasti myöhässä. Me vapautamme sen version itsestämme, joka uskoi noita valheita ja kantoi niiden häpeää. Tuo henkilö ei enää asu täällä. Me annamme hänelle luvan poistua rauhassa. Me vapautamme sen painavan hiljaisuuden taakan, sen tunteen, että rukouksemme eivät yllä kattoa korkeammalle.
Me annamme anteeksi odotuksen kivun ja muutamme sen muistomerkiksi uskollisuudestamme. Me emme enää kanna sitä haavana, vaan todistuksena kestävyydestämme. Se on nyt voimamme lähde. Jos suostut tähän vapautukseen koko sydämestäsi, kirjoita kommentteihin, olen vapaa. Tee se nyt. Tämä ei ole viesti algoritmille, vaan sinetti sielullesi, julistus hengelliselle maailmalle, että vanha on mennyt ja kaikki on tullut uudeksi. Ja nyt kun tila on raivattu, me kutsumme esiin sen, mitä on odottanut. Me astumme sinetin vartijan identiteettiin. Me otamme vastaan sen auktoriteetin, joka ei ainoastaan kestänyt sinetöityä kautta, vaan jolle on nyt annettu valta murtaa toisten sinettejä. Meistä tulee avaimia, jotka avaavat lukittuja kohtaloita. Me astumme kuninkaallisen paimenen virkaan. Me otamme vastaan sen paimenen sydämen, joka on teroitettu erämaassa, ja sen kuninkaan valtikan, joka on taottu hiljaisuudessa. Me emme enää johda pelosta, vaan rakkaudesta ja jumalallisesta strategiasta. Laumamme, ne jotka on meille uskottu, tunnistaa äänemme. Se sinetöity kirjakäärö, joka ennen kantoi meidän nimeämme, on nyt meidän käsissämme. Me emme ole enää vain sen sisältö, me olemme sen toimeenpanijoita. Me aktivoimme kyvyn lukea ja toteuttaa niitä jumalallisia suunnitelmia, jotka on kirjoitettu siihen. Meistä tulee eläviä profetioita, jotka kävelevät maan päällä. Vahvistaaksesi tämän aktivoinnin, kirjoita juuri nyt, minut on aktivoitu. Tämä on sinun virkaanastujaisjulistuksesi. Tämä on hetki, jolloin otat paikkasi valtaistuimella, joka on sinulle valmistettu, ei ihmisten käsillä, vaan Jumalan itsensä toimesta. Älä sano aamen vielä. Emme ole valmiita. Tämä oli vapautus ja aktivointi, mutta suojelus on vielä julistamatta ja Isän ääni on kuulematta. Seuraava osa on kaikkein tärkein. Pysy kanssani. Ja nyt me sinetöimme tämän työn. Me asetamme tulimuurin sinun mielesi ympärille. Jokainen ajatus, joka yrittää varastaa tämän ilmestyksen siemenen, palaa poroksi ennen kuin se ehtii juurtua. Mielesi on pyhitetty tila, Herran puutarha, eikä vihollinen saa siihen enää kylvölupaa. Selkeys on sinun perintöosasi tästä hetkestä eteenpäin. Me julistamme suojakilven sinun perheesi ja lähimpiesi ylle. Jokainen vastaisku, joka yrittäisi käyttää heitä häiriötekijöinä tai painostuksen välineinä, neutraloidaan. Rauhan henki laskeutuu kotiisi ja ihmissuhteisiisi. Se, mikä on tarkoitettu aiheuttamaan eripuraa, kääntyykin syventämään ymmärrystä ja rakkautta. Me peitämme sinun tulevaisuutesi, askeleesi ja taloutesi Kristuksen verellä. Jokaista polkua, jonka Jumala on sinulle valmistanut, vartioivat enkelit. Jokainen resurssi, joka on varattu sinun tehtävääsi varten, vapautetaan ja suojellaan varkaudelta ja tuhlaamiselta. Et kulje enää epävarmuudessa, vaan jumalallisessa varmuudessa. Me julistamme nyt yhdessä yhtenä äänenä tämän sanan täytäntöönpanon. Me murskaamme epäilyksen pommin ennen kuin se edes saapuu. Tämän hetken selkeys ei tule himmenemään. Me neutraloimme jokaisen häiriökriisin hengen. Se, mikä lähetetään kompastuskiveksi, muuttuu astinlaudaksi. Me katkaisemme orkestroidun eristämisen strategian. Näkymätön yhteys on nyt aktivoitu ja sinetöity. Yksikään ase, joka sinua vastaan taotaan, ei ole menestyvä, ja jokaisen kielen, joka nousee sinua vastaan tuomiolle, sinä osoitat vääräksi. Tämä on Herran palvelijoiden perintöosa. Me sidomme jokaisen koston hengen, joka yrittäisi nousta tätä vapautusta ja aktivointia vastaan. Sillä on kielletty pääsy sinun elämääsi, perheeseesi ja tulevaisuuteesi. Me julistamme, että sinetin murtumisen ääni on kaikunut taivaallisissa paikoissa. Se, mitä on tänään vapautettu, on peruuttamatonta. Se on kirjattu muistiin, todistettu ja sinetöity Pyhän Hengen toimesta. Et ole enää ehdokas, sinä olet viranhaltija. Et ole enää odottaja, sinä olet toimija. Me kutsumme esiin ne jumalalliset yhteydet, jotka on tarkoitettu tähän uuteen aikaan. Ne sielut, jotka värähtelevät samalla taajuudella, vedetään nyt sinun puoleesi magneetin lailla. Vanhat sielun siteet,
jotka eivät palvele sinun kutsumustasi, katkeavat nyt puhtaasti ja kivuttomasti. Yksinäisyyden kausi on virallisesti päättynyt. Älä sano aamen vielä. Istu tässä hetkessä. Tunne tämän julistuksen paino laskeutuvan yllesi. Sinä olet sitoutunut. Tämä prosessi on vaatinut sinulta kaiken, ja sinä annoit sen. Uskollisuutesi on nyt muutettu auktoriteetiksi. Sinä olet valtuutettu. Sinulle on annettu kuninkaallisen paimenen sauva ja sinetin vartijan avaimet. Ovet, jotka olivat sinulta suljettuja, ovat nyt avattavissa sinun kädelläsi. Sinä olet lähetetty. Et enää valmistaudu tehtävään. Sinä olet tehtävä. Menet nyt eteenpäin, et enää paimenena lampaiden joukossa, vaan kuninkaana, joka muuttaa alueita. Nyt sinä saat sanoa aamen. Lähetä tämä jollekin, jonka usko vielä seisoo, mutta jonka kädet alkavat väsyä. Sinä tiedät tarkalleen, ketä minä kuvaan. Ole hänen Samuelinsa ja kerro hänelle, että voitelun hetki on tullut. Hiljenny nyt. Älä kiirehdi seuraavaan asiaan. Anna tämän sanan painon laskeutua, ankkuroida ja muuttaa ilmapiirin ympärilläsi. Tämä hetki on pyhä.